Tervetuloa Rockwayn In the Style of Rocco Prestia bassokurssille. Tällä kurssilla käydään läpi kaksi kokonaista biisiä Tower of Powerin ohjelmistosta, eli todelliset klassikkoraidat What is Hip ja Down to the Nightclub. Näiden lisäksi käydään läpi kuuden biisin tällaiset niin kuin bassolinjojen pääkohdat, ja sitten on muutama valmistava harjoitus ja myöskin klippejä Prestian soundiin ja historiaan liittyen. Eli tervetuloa kurssille!